Mutta tervetuloa uuteen vuoteen ja vietämme tänään kambodsalaisten ja nepalilaisten uutta. Onneksi on tämä ammattiääni, että poistamiset meidän. Eilen oli. Lauantaina oli pääsiäinen ja nyt jatketaan sitten. Eli olemme aloittaneet tämän uuden vuoden hyvällä ruoalla. Kiitokset siitä emännille. He ovat uurastaneet tuolla keittiössä monta tuntia. Ja ovat varmasti väsyneitä, mutta nautimme tästä juhlasta nyt yhdessä koko väen kanssa. Ja ihan haluaisin tietää, että kuinka monta kansallisuutta meitä täällä nyt on paikalla. Eli meitä on täällä nyt suomalaisia, sitten meillä on kambodsalaisia, meillä on nepalilaisia, sudanilaisia, kongolaisia, sitten sanokaa mitä kansallisuutta. Yksi bangladesilainen, afgaani, irani kurdi, irolainen, japanilainen, taimaalainen. Elikkä aivan uskomaton tilanne, että meillä täällä yhdessä juhlasalissa ja kolumbialainen. Vielä! Mistä vielä? Elikkä uskomaton tilanne, että meitä on täällä uutta vuotta viettämässä ihan ympäri maailmaa. No niin! Koittakaa tietää syntyperään, että löytyy. Mutta siis aivan uskomaton määrä kansallisuuksia, joita meillä nyt on täällä viettämässä uutta vuotta. Ja meillähän vaihtuu nyt vuosi 2553 Kambodsassa, joka vaihtuu Suomen aikaan 2136 muistaakseni. Ja sitten meillä vaihtuu nepalilaisten vuosi 2066. Ja joissakin ilmoituksissa meillä on, että muuttuu hiiren vuodesta lehmän vuodeksi, mutta meillä on vähän sellaisia kommunikaatiovaikeuksia ja tytöt tietysti laittoi mulle lehmä, mutta äiti oikasi, että se on härkä. Eli härävuodeksi vaihtuu. Ei lehmä. Mutta nauta kun nauta. Mutta härävuodeksi vaihtuu ja se miksi me täällä juhlitaan on sen takia, että noin vuosi sitten, muistaakseni se oli 7.4. maanantai-päivänä tuolla Monikomitalolla olimme kambodsalaisten ja nepalilaisten kanssa. Ja mietimme siinä vaiheessa kotoutumista, että missä vaiheessa heidän kotoutumisensa on. Ja kysyttiin, mitä he odottavat nyt siltä kotoutumiselta. Ja myöskin kysyttiin heitä, että miten he haluavat omaa kulttuuriperintöään ylläpitää täällä Suomessa. Ja siinä vaiheessa osa heistä oli lähdössä Helsinkiin viettämään uuden vuoden juhlaa. Ja niin me päätettiin, että vuoden päästä sitä uuden vuoden juhlaa vietetään täällä Otanmäessä. Ei tarvitse lähteä Helsinkiin. Ja siksi me nyt olemme täällä, että tämä kulttuuriperintö säilyisi ja siirtyisi myös sitten lapsille. Ja myöskin me suomalaiset näyttäisiin, mitä kuuluu meidän kansallisuuteen kulttuuriperintöön. Ja tämä on meille hyvin tärkeää kaikille, että me juhlimme yhdessä ja opimme toistemme kulttuureista. Ja meillä on ollutkin nyt aika rikkaus, että meillä on ollut erilaisia tapahtumia Kajaanissa, jossa mekin täällä olemme. Niin meillä on ollut yhteisvastuujuhlaa, jossa on eri kansallisuudet esiintynyt. Viime syksynä meillä oli Syys-Action-tapahtumaa ja etenkin päin on tulossa juhlallisuuksia, joissa me sitten voimme juhlia yhdessä. Ja kiitos myöskin tämän juhlan mahdollistajille, eli ensinnäkin näille meidän paikallisille järjestöille, jotka ovat olleet tukemassa tätä juhlaa, eli Suomi-Venäjä-seura, Otanmäen seura, Vuolion Munassasyhdistys, Vappuseurayhdistys ja Otanmäen Vuolion NMA. Eli kiitos näille yhdistyksille sekä myöskin Kajaanin kaupungin nuorisotyölle, joka on mahdollistanut juhlan, sekä myöskin Otanmäen koululle, että me ollaan täällä saadaan opetuskeittiöllä laittaa ja vahvistaa tätä ruokaa. Ja tuossa äsken me nähtiin tällainen kambodsalainen tervetuliaistanssi. Ja nyt me matkaamme sitten Kambodsasta Nepaliin. Eli näemme sitten taas
joka tulee meille sitten netin välityksellä. Siellä varmaan on vaihdettu muista naisuudesta ja verkkojen että siellä pyörii erinäköistä juttua. Mutta sydämellisesti ja lämpimästi tervetuloa tänne uuden vuoden juhlaan ja kiitoksia sekä kambodsalaisille että nepalilaisille, että olette saaneet tämän juhlan tehtyä. Vielä löytyy yksi kansallisuus eli norsunluurannikko. Meillähän pitäisi olla Eli meillä pitäisi olla maapallon kartta ja pistää sinne aina hammastikku joka kohtaan, niin meillä olisi näytillä, että missä me olemme. Tää on sitten semmoinen kysymys, että juhlan lopussa kysytään ja pitää osata luetella se kaikki. Joo. Mutta